Eipä hei YouTube, täällä nyt taas ollaan, kuten näette, saunassa, eli Pölinää saunassa sarja jatkuu. Tällä kertaa aiheena ei niinkään olisi tietotekniikka suoranaisesti, vaan ehkä enemmänkin se, että mitä mulle kuuluu nyt tällä hetkellä. Niin kuin moni tietää, varsinkin paikalliset, siitä, että mä olin tuossa koululla töissä, duunasin siellä niitä koneita, mitä siellä oli, ja näin vois päin. Ja se vaihe on ilmeisesti nyt sit ohi ainakin toistaiseksi. Eli no ei tullut kenkää, mutta työsopimusta ei voinut jatkaa enää. Tarkoittaa se sitten mitä tahansa. No, mä tiedän tasan tarkkaan, mitä se tarkoittaa. Ja kun tää mun tilanne ei oikeastaan siellä ollut niinkään selkeä. Esimerkiksi mä en ollut työsopimuksella siellä nyt tätä viimeistä kautta, vaan mä olin TE-toimiston tavallaan listoilla. Sieltä tuli se 9 € työttömyystuen ja toimeentulotuen päälle. Ja se oli melkein sama summa kuin mitä mä sain sit palkallisena siellä. Ja mulla oli omat syyni siihen, että miksi mä siirryin sit taas niin kun työttömyystuen piiriin, mutta se ei tarkoittanut sitä, että mä lopettaisin siellä työskentelyn. No, siinähän sitten kävikin niin, että työvoimatoimisto ei ollut enää valmis jatkamaan. Ja mun muistaakseni teki 6 kuukauden sopimuksen. Ja kun se tuli täyteen, niin sit oletettiin sitä, että kunta voisi palkata mut saman tien. Ja näin ei nyt sit käynyt. Kunta ei pystynyt palkata mua saman tien. Ja mä ihan täysin ymmärrän, että miksei. Ja sitten TE-toimisto rupesi siinä miettimään, että miksei koulu palkkaa mua, eli koulurahoista. Mikä sitten taas kuulostaa niin kuin tosi tärkeältä, että ajatellaan sitä, että tuollaisella peruskoululla ala-asteella ei ole sitä rahaa hirveästi. Ja sitten niin kun mun olisi pitänyt periaatteessa olla siellä talossa töissä, niin se kuulosti ja tuntui niin oudolta. Mä en kieltäytynyt tietenkään siitä, mutta siis Se tuntuu jotenkin niin vieraalta ajatukselta, että kyllä mä haluan mieluummin, että mä olen virallisesti kunnan puolella duunissa. Enkä niin kuin painosta koulua itsessään niin kuin viimeisistä rahoista vielä palkata mua siihen. Joo. Mutta itse en sanonut mitään sellaista. Ja mulla on itse asiassa koko palaveri, jossa tässä käytiin keskustelemassa, niin se on tallennettuna äänitiedostona ja jos te haluatte, niin mä tulen julkaisemaan sen täysin kokonaisuudessaan pätkimättömänä johonkin nettiin. Ilmeisesti jonnekin D-tube tai johonkin semmoiseen palveluun, josta sitä ei voi poistaa edes silloin, että jos jotkut siitä loukkaantuu ja haluaa sen poistaa. Jotkut asianosaiset, jotka on siinä palaverissa olleet, ja minähän en semmoisista välitä tippaakaan, että jos mä haluan julkaista sen, minä julkaisen sen kyselemättä lupia. Ja se on ihan nyt teistä kiinni, että jos te haluatte katsojat hyvät kuulla tämän koko farssin, niin saatte sen kyllä kuulla. Ja mä veikkaan, että siitä tulee melko viraali, koska se on täysin älytöntä. Ne sanovat siellä, että ne eivät voi jatkaa minulle sitä 9 € olemista sen takia, koska kunnalla ei ole velvoitteita minua kohtaa enää. Minä en ole pitkäaikaistyötön ja ne ei enää joudu maksaa sakkoa siitä. Ja he, jotka ei tiedä tätä sakkosysteemiä, niin käykää jostain muualta se selvittämässä. Mä en jaksa se selittää, mutta mä voin sanoa sen näin nopeasti pähkinänkuoressa. Eli jos sä olet pitkäaikaistyötön, onko se nyt 500 päivää tai tällaista näin, niin niistä seuraavista päivistä kunta joutuu maksaa valtiolle ilmeisesti niin sanottua sakkomaksua joka päivästä. Siitä ei, työtön ei enää saa, tai kunta ei enää saa työttömästä rahaa, vaan työttömästä pitää silloin rupea maksamaan, koska on ajateltu, että on kunnan velvollisuus palkata henkilö, jos ei se muuten pääse töihin. Ja näin oli mun tapauksessa. Mutta nyt sitten, kun tämä 9 € tuli, tai tämä 6 kuukautta tuli täyteen, tai 9 €,
niin, ne ei enää halunneet sitä, koska mä olin kuulemma tehnyt selväksi sen kunnalle, että minun palveluitani tarvitaan. Ja kunta ei ollut halukas sitä maksamaan, niin ne ei olleet myöskään sitten halukkaita jatkamaan, että mä tekisin siellä NS-ilmatteeksi töitä. Mä ymmärrän ton kyllä sinänsä, joo, mutta siis koska palkka oli tuolla todella pieni ja periaatteessa tämä koko systeemi oli, siinä ei ollut kyse rahasta niinkään paljon, niin, se meni niin kuin meni ja niin, kunta sanoi mulle suoraan, tai siis työvoimatoimisto, onko se TE-palvelut nykyään, niin sanoi, että minä olen liian hyvä työtön kunnalla. Eli mut kannattaa pitää työttömänä ennemmin kuin palkata, koska nyt musta ei tarvitse maksaa mitään ja itse asiassa kunta tihanaa musta. Eli näin. Ja nyt sitten ollaan niin sanotusti puilla paljailla. No kyllä, itse asiassa ollaankin, koska saunassa istutaan lauteella. Mutta näin lyhykäisyydessään mulla kävi tuolla ja siis olen halukas jatkamaan ja koulu on valmis tekemään kaikkensa edelleenkin, mutta se on tuo johtoporras, ei koulussa, vaan kunnassa, joka nyt sanoo sitä isoa eitä. Ja TE-toimistossa sanotaan ei, että mä en voi jatkaa tuolla sillä 9 €. Ja ilmatteeksi mä voin sinne periaatteeksi mennä, koska, tai no siinä ei ole kyse periaatteesta, vaan ihan siis vakuutuksista sun muista asioista. Että jos mulle siellä sattuu jotain tai jos mä rikon jotain, niin se ei sit niinku, mikään ei kata sitä. Niin, se ei sit niinku käykään sillä, että mä teen vaan vapaaehtoisena siellä hommia. Siinä on sitten tämmöiset ongelmat edessä. Ja niin kuin mä puhuin siitä, kun mulla on tuolla toi, se huone oli siellä, niin, mä puhun jo siitä, että mä voin jo niin kuin pelkästään vuokraa vasten tehdä periaatteessa. Siis maksan vuokraa työnteolla. Että siinä samalla, kun mä teen näitä omia juttuja, niin mä sit voin päivitellä koneita ja tehdä niitä pikkujuttuja. Sehän ei ollut vaativaa työtä. Mähän tein siitä itse asiassa vaativaa työtä, että se mitä mä tein siellä, niin mä tein valvontajärjestelmät valvontajärjestelmät koneille, että mä pystyn seuraamaan, että missä päivitykset menee, mitkä koneet on, miten kauan päällä ja muut näin. Ja mä olisin voinut jatkaa sitä niin kuin pitkälle muihinkin kouluihin, että mä niin kuin pidän tämmöistä järjestelmää yllä ja voisin periaatteessa huoltaa myös muita koneita kuin vaan tätä yhden koneen, eikö siis yhden koulun koneita, että mutta tämä nyt oli sitten ilmeisesti mä olin liian, miten se voi sanoa, no mä uskoin ehkä liian herkästi siihen, että tämä systeemi lähtee toimimaan, että tämä on niinku ihan tosi hyvä juttu. Ja niin kuin koulun puolestahan se olikin hyvä juttu, että se on nyt se kunta- ja TE-toimisto on nyt niin kuin se, jotka on päättäneet, että tämä ei ollutkaan hyvä juttu. Just sen takia, koska kunnalle ei ole sitä velvoitetta ja TE-toimistolle ei ole haluja pitää mua sillä 9 €. Ja tämä on niin kuin kaikista naurettavinta ja ristiriitaisinta siinä jutussa, että kun muu tulee 4 kuukautta niin tuntuu työttömyyttä täyteen, tulee tämä aktiiviohjelma pamahtaa sitten mullekin päälle, niin, TE-toimistolle iskee sitten se vastuu, löytää mulle paikka. Mutta nyt ne ei ole halukkaita sitä tekemään. Nyt mä vähän veikkaan, että 4 kuukauden päästä tai tuossa syyskuun alussa, niin, mulla on varmaan, jos ei sama paikka, niin lähes sama paikka, joko 9 € tai palkkatuella tai palkattuna, että se nyt on sitten taas ihan muista kiinni kuin minusko. Tämmönen juttu tässä. Minkä takia mä en ole tehnyt videoita, ei oikeastaan johdu siitä, että mulla on nyt tapahtunut tämmönen elämänmuutos, mutta mä en oikein osaa niinku, mä en osaa kyllä, tai no kyllä se tavallaan johtuukin, koska mä en oikein niinku osaa asettua. Mä olin tottunut siihen jo yllättäen. Niin mun täytyy olla jossain aina tiettyinä päivinä tekemässä jotain juttuja ja kaikkea tällaista näin. Ja mä en ole vieläkään pystynyt niin kuin nollaantumaan siitä.
että mulla on koko ajan semmoinen pieni paine tuonut, että no huomenna pitää olla jossain tai no vaikka ei pitää olla missään. Mä en oikein niin kuin osaa asettua enää tähän niin kuin työttömän tota noin, niin saappaisiin, mutta toisaalta en mä tiedä, mutta tää on just silleen niin kuin, että tää on vaikeeta tavallaan ymmärtää se, että minkälainen vapaus mulla on ja miten kauan se taas kestää, että sekin on sitten taas oma juttunsa. Mut sit just tiedän, että no, nyt mä voin lähteä tekemään videoita ja kaikkea tämmöistä. No mä oon tehnyt jotain videoita, mutta editointivaiheeseen ne on jääneet kaikki, että niinku se tuntuu siltä, että mulla ei ole aikaa. Mut mulla on aikaa. Mullahan on nyt koko maailman verran aikaa, et en mä taju. Jotenkin mä oon vain silleen niinku, että ei niinku pysty tavallaan pysähtymään. Ja mä lähdin tuosta tuonne Hyvinkäälle, mä kirjoitin blogia siitä jutun käydä katsomassa. Osoite tulee lopussa ja se on myös tuolla alhaalla. Niin, siitä, että mä oon niin oli Hyvinkäällä nyt 5 päivää suunnilleen, ehkä viikon niin pyöreästi. Käytiin lintsillä ja kaikkea ja siellä mä pystyin olla vähän niin kuin silleen rentoutunut, ettei tarvittanut huomista ajatella hirveästi. Ja kiitos, iso kiitos siitä sinne. Mut niin kuin, nyt sit kun mä oon palautunut tänne takaisin, niin oikeastaan se tilanne on niin kuin, että nyt mä olin lomalla ja nyt pitää lähteä niin kuin takaisin hommiin tai johonkin jotain tekemään. Että tää on aika jännä. Mä en ikinä uskonut, että mun tulee tää tämmönen tilanne. Mitä mä olin jostain niin kuin työttömistä lukenutkin, niin että heillä on ollut samanlaisia tämmösiä posttraumaattisia hetkiä, että ei niinku osaa tajuta, ei pysty pysähtyä ja vaan olla. Tai ei tehdä niitä omia juttuja, mitä mä aikaisemmin tein ennen tätä kouluhardellia. Mut, niin, en tiedä. En tiedä sitten tosiaan, että kyllä tässä varmaan niinku pitäisi pystyä hyödyntämään tämä tilanne jotenkin. Et joko se, että mun pitää olla koko ajan jossain, eli mun pitäisi kehittää jotain semmoista, että mun pitää olla jossain koko ajan. Ehkä aloittaa oma yritys, rupeaa katsoa, että miten mä sillä saralla pärjään niin kuin ihan kunnolla. Tai elvyttää IT-paukku, ehkä kehittää lopultakin se uusi saitti. Nyt mulla on siihen aikaa, mahdollisuuksia ja kaikkea muuta. Mutta en tiedä. Tai sitten löytää se työpaikka, joku muu työpaikka. Kyllä niitä on tuossa vähän ohimennen, kun on katsellut ja lähetinkin hakemusta kunnalle jälleen kerran, mutta siis täällä on semmoinen agrikeskus tuolla noin, mikä joku eko, mä en edes muista tähän hätään just sitä, mutta semmoinen, missä on kaikki, siellä on hevosia ja lehmiä ja siellä on pieniä peltoalueita, missä näkee, että miten voi miten mikäkin kasvaa ja näin poispäin, niin sinne olisi voinut mennä. Että olisi saanut ihan tämmöistä niinku ulkohommaa, mitä mä haluaisin kyllä tehdä. Että vastapainoa tälle tietotekniikalle, että olisi päässyt tekemään jotain semmoista hommaa. Mutta sieltä ei kuulunut mitään sitten kuitenkaan ja näin. Mutta se oli oikeastaan ainut paikka, mihin mä nyt oon kerännyt vielä. Niin tämä on aika tuore juttu, niin en mä nyt oikein muualle vielä laittanut papereita, mutta se on katsellut kyllä, tai hakemuksia. On kyllä katsellut paikkoja, mutta muakin rajoittaa niin paljon se autokortittomuus siinä hommassa, että mä asun täällä, mistä ei ole, varsinkaan kesäisin ei pääse oikein kunnolla liikkumaan ulkopaikkakunnille. Et linja-autojen aikataulut on semmoiset, että ne palvelee lähinnä näitä vanhuksia, jotka niitä käyttää, kuin sitten työntekijöitä, jotka kävisi toisella paikkakunnalla töissä. Jokioinen ei ilmeisesti sitä työpaikkaa pysty vielä ainakaan tarjoamaan. Ei kunta, eikä sitten tämä yksityissektori, mikä täällä on aika kapea. Joo, mutta en mä tiedä. Tämmöisiä vähän jänniä tunnelmia tällä kertaa saunasta. Ja rahallisesti mun tilanne, jos te ihmettelette sitä, niin se nyt ei ole kauhea. Mutta ei se ole mikään hyväkään. Et ei mulla oikein koskaan ollut mitään niin kuin helvetin hyvää rahatilannetta. Mutta kyllä mä nyt toimeentuun. Että kyllä tulee työttömyystuki, toimeentulotuki, asumistuki, että niin kuin kyllä tässä niidenkin avulla pystyy pärjäämään, mikä on aika saavutus sekin, mutta
ehkä on välillä jotain muutakin pientä tulee jostain. Mutta niin kyllä mä tässä pärjään ihan hyvin. Ja mä en, niin se mun paine, mikä mulla on tässä, niin se ei liity millään tavalla niin siihen taloudelliseen tilanteeseen. Mutta se niin on just tää, että mun pitäisi olla jossain. Mun pitäisi olla töissä tai niin kuin, mun pitäisi tehdä joku juttu loppuun. Mulla on sellainen tunne, että mun niin kuin, joku on kesken. Että se pitäisi niin kuin, nyt saada valmiiksi. Ei ollut mitään semmoista. On mun noita kotiprojekteja tietenkin, mutta tää ei ole semmonen. Että on joku tuolla jossain, niin kuin olisi joku homma, mikä pitäisi hoitaa pois. Mut mä en ole keksinyt, mikä se on. Tämmönen päivitys. Sauna, pölinä. Kyllä näitä tulee, mä yritän nyt alkaa tekemään näitä videoita, kun mä pikkuhiljaa alan kuitenkin tasaantua siihen tilanteeseen, että mun ei ole pakko olla yhtään mistä. Ehkä sitten, että aletaan tekemään näitä videoita, ehkä enemmänkin. Minkälaisia videoita te haluaisitte? Haluatte sitten nähdä tekniikka tai no, IT, tietotekniikka aiheisiin juttuja enemmänkin? Vai vähän semmoista vlogimaista jotain, mä pölytän just tämän tyylistä. Tai, niin, kertokaa. Mä yritän tehdä vähän kaikenlaista, mä en halua keskittyä mihinkään tiettyyn, mut se olisi hyvä niin kuin saada joku tämmönen niin kuin potku perselle, mihin suuntaan mennään. Joo. Tähän.